Santtu on koko päivän pois, niin mä ajattelin, että me yllätetään se niin, että mä siivoin meidän keittiön kaikki kaapit. Aloitetaan keittiön laatikoista, koska tää on pitänyt tehdä pitkään. Meidän täällä on niinku kaikkea aivan sekasin. Ehkä tehdään niin, että otetaan täältä kaikki ulos, niin sit mä saan niinku imuroituu tän. Ja sitten katsotaan, onko 70% näistä mennyt vanhaksi. On varmaan. Tyhjä, mutta itse asiassa, nyt kun me päästiin vauhtiin, niin tyhjennetään myös tää. Siis mitä ihmettä, mä en tiennyt tästä. Mutta meidän laatikoiden pohjalla on näköjään tämmöset niinku alustat. What the fuck is that? Tässä on kaikki noista kahdesta laatikosta. Okei, me tehdään ylälaatikosta semmonen välipalat ja mitä käytetään päivittäin. Ja sitten alalaatikko, leivonta ja loput mausteet, koska meidän niin päivittäiset mausteet on tässä. Ja sitten myös noissa molemmissa laatikoissa on tämmöiset laatikot. Niin mä mietin, että ton alemman laatikon tästä laatikosta tehdään leivontatavarat. Popparit ei ole leivontatarvike, kertaa kaksi ja kauankohan nää niin on poimas. Jes, eli 9.3.2024 roskiin. Mitä sä otat sieltä? Joo. Kissan herkkuja. Kissan ruokalaatikkoon, se ei ole leivontaa. Okei, mä teen nyt silleen, koska täältäkin pitää ottaa kaikki pois. Täällä pohjalla on vähän jauhoa, niin tääkin pitää niinku imuroida. Kiva Ilmari, kun sä autat, mutta sä oot niinku vähän tiellä. Semmoset, mitkä nyt jää leivontalaatikkoon, niin mä laitan tähän. Ja siis yhdessä kohtaa meillä oli niinku legit 5 kilon jauhopussia. Me vaan oltiin aina silleen, ei meillä ole jauhoa. Meillä aina oli jauhoa. Strösselit on, pähkinät ei. Ja taas niinku 2 pussillista kuivahiivaa. Oh my god! Parasta ennen. 15.9.2022 ja 9.3.2023. Sä et ole leivontatarvike, rakas. Siis meillä on kaikkea tämmöstä mielenkiintoista, niinku luomuvanilja jotain tämmöstä. Mä en tiedä mitä tää on, mut mielenkiintoista. Gluteeniton lettujauhoseos. Parasta ennen 4.12.2023. Joo. Mun pitää tarkistaa legit joka ikinen tuote, koska niinku näköjään jauhotkin on, juu, 15.7.2023. Tää jätti vehnäjauho 19.9.2024. Eli tässä on nyt silleen muutama päivä aikaa käyttää tommonen kilon vehnäjauho. Tää on hyvä tietää, koska mä olisin saattanut vaan niinku käyttää näitä silleen tsekkaamat näitä ollenkaan. Mut joo, nyt on tää laatikko tyhjä. Niin imuroidaan tää ja sitten voi täyttää leivontatarvikkeille. Sitten aletaan täältä sotkusta etsimään, että ketkä täältä tulisi leivontaan, niin tomusokeri, lettujauho. Sitten täällä on toinen tämmönen iso pussi jauhoa, mutta nyt ei ainakaan vielä mene tonne, koska jos sitten ei mahukkaan. Hei, ei huolta siitä, koska tää on mennyt kuulkaas vanhaksi tossa maaliskuussa. 2023 helmikuussa leivinjauhe. Tää nyt ei ainakaan mene vanhaksi, eihän. Tammikuussa meni. Mut mä oon kyllä niinku varmasti esim. Käyttänyt tuota leivinjauhetta tammikuun jälkeen. 2023 maaliskuussa tätä mä oon ainakin käyttänyt. Tässä on kaikki leivontatarvikkeet. Ja kaikki mahtui tosi näppärästi tänne. This is crazy. Nyt sä menit vähän tielle. Ei sinne, ei sinne, ei sinne. Ilmari. Ja mitä tuolla takaa on? Yes. Tonne olikin pudonnut tämmöstä homehtunutta leipää. Niin sen takia siis ihan hyvä, että Iltsu menit sinne. Äisikö sieltä? Noi. Hyvä. Joo, Santtu onkin kotona siis jo 1,5 tunnin päästä. Meidän pitää nyt pistää vipinää kinttuihin. Ylemmän laatikon tää laatikko. Niin tehdään tästä semmonen, että täällä on välipaloja. Mutta niin, täällä on välipalapatukoita. Näitä oli hetki sit ihan sikana, mut jengi on syönyt välipalapatukoita. Banaani on välipala. Mikä muu on välipala?
ruisleipä on välipala. Jotenkin tällä hetkellä meillä ei ehkä ole niin paljon välipaloja. No itse asiassa taatelit on kind of välipala. Mutta sitten välipalalaatikko on täynnä. Nyt kun ollaan päästy noista laatikoista, niin mä lajittelen ne silleen, että tänne oikealle tulee ylempään laatikkoon menevät ja vasemmalle alempaan laatikkoon menevät. Eli ylös semmosia, mitä käytetään usein. Riisi, mitä on jostain syystä 2 pakettia. Ja tarkistetaan myös kaikki, että onko voimassa. Ihan niin kuin riisikin. 2026, 2025, juu, nää on voimassa. Kahvit ylälaatikkoon, ne on täällä jo valmiiksi. Sitten vähän riisikakkuja. Okei, itse asiassa nyt kun mä mietin, riisikakut on välipala. Joten riisikakut välipalalaatikkoon. Sitten puuroja. Okei, low key, nää tämmöset annospuurot on myös välipala. Juu, kaurahiutaleet, lisää riisiä. Vedetään näitä vähän tähän keskemmälle, niin sitten me saadaan tää vasenkin puoli aloitettua. Rotskujauho on helposti alalaatikkoa. Meillä on 3 eri popparimaustetta, niin meidän pitäisi syödä popparia. Mutta popparimausteet on helposti vasenta laatikkoa. Ehkä niinku, koska kahvi on ylälaatikossa, niin myös silleen teet ja tämmöiset kaakaot, niin voisi mennä ylälaatikkoon. Paitsi ei tää kaakaa, koska tätä käytetään niin harvoin. Ja miksi meillä on niinku etikkaa 3 purkkia? This is weird. Kastikkeita, ananasta. Tää on mennyt niinku viikko sit vanhaks. Siis mä aloin vähän sekoilemaan nyt, kun mä tein tätä, niin tässä lensi vähän niin kuin pastaa ja nuudeleita pöydälle. Mutta näin iso kassi oli mennyt vanhaks. Eli niin kuin legit puolet näistä. Tää pussi on mausteita. Ja ne on menossa tonne alalaatikkoon. Mutta aika moni näistä on varmaan mennyt vanhaks, niin mä nyt katon nää vielä läpi. Ehkä mä suoraan otan niin kuin tän nyt tähän, koska täältä on menossa paljon voimassa, vanhaks. Nomparellit. Nää kyllä kuuluu leivontaan. Siis tää on oikeastaan vähän järkyttävää, että kuinka moni näistä on niinku oikeasti mennyt vuosi sitten. Ja kun mä en oo varma silleen, että ollaanko me käytetty näitä anyways. Jotenkin en mä ois silleen ajatellut, että niinku mausteet menee vanhaksi. Tai sit oikeesti nää menee silleen niinku ikuisuuden päästä, mutta meillä on vaan ollut nää niin pitkään täällä. Vaan nää oli voimassa ja tää pussi oli täynnä. Tää on vähän shocking. Näin. Söpö pieni maustepussi. Silleen 4 kertaa pienempi. Pistetään jengi laatikkoon. Tän kaapin siivousta Santtu on pyytänyt jo jonkin aikaa, meinaan meidän tiskikaappi. Täällä on silleen niin random juttu, että aina kun sä yrität ottaa täältä niinku paistinpannun tai tiskaa jotain, niin silleen kaikki putoo sun päälle. Ja miksi täällä on 4. pullo etikkaa? Varmaan tääkin on voimas. Tuumasta toimeen. Varmaan mun on pakko ottaa täältä taas kaikki pois. Vaikka se on vähän ärsyttävää. Joo, pahviroska ja sit desimitta ei kuulu tonne. Se menee nyt kyllä pesuun. Mikä on se tilanne, että on joutunut tonne tiskikaappiin? Koska ei meikin silleen käsin tiskata tämmösiä. Nää on pensseleitä. Mihin mielessä ollaan niinku ikin käytetty tätä? Mä en tiedä, onko se niinku kasveille? Ehkä. Tiskiharjoja, ne sentään kuuluu tänne. Noi kuuluu tonne, noi ei kuulu. Silleen kirjaimellista roskaa. Ja sitten meillä on vielä noi 2 ylintä. Tuolla on niinku mosti tommosia kodinkoneita, mutta saattaa olla myös jotain epämääräistä, niin mä otan nekin sieltä pois. Hanan pore suodatin, ei kun suutin. What the fuck is that? Tämmösiä siivousvälineitä, mitä ei ole edes avattu, koska jengi ei ole tiennyt, että nämä on olemassa, kun näitä on säilytetty tuolla. Ja rättejä, mitkä me ollaan luultu, että on loppu. Whatever this is, en tiedä. Jotenkin tää on vaarallista. Kissan ruokakulho. Mitä te ette käytä edes? Nää siis kuuluu tonne, mutta mä otan nää pois, että mä voin pyyhkiä tuolta noi tasot. Trigger warning, tosi ällöö. Hyi. Miten hän niinku
ton legit ripulitason saa tuolta edes pois. Nyt kun mä sain tuolta imuroituu, niin mä laitan nää vohveliraudat sun muut sinne takas. Siellä on. Ja Santtu on sanonut, että paistinpanna voi mennä pois, koska tää on niin ripulissa. Ja tässä varmaan lähtee ties mitä irti. Okei, tän saa vaan niinku liuutettua täältä pois. Hyi. Mä en edes tiedä niinku miten aloittaa. Okei, ehkä mä vaan niinku kaavin roskikseen eka. Oikeesti yksi ällättävimpiä se on tämmöset niinku ruuan tähteet. Tiettekö tämmöset pienet, että sä et tiedä mitä se on. Niinku miksi täällä on karvoja? Varmaan siksi, että meillä on kissoja. Yäk. Rätin piti mennä nyt roskiin, niin mun pitää jatkaa vähän paperilla. Tää haisee. Silleen tämmöisistä sotkuista ei edes tiedä, koska en mä ikinä edes niinku nähnyt tätä tasoa, koska siinä on aina ollut paistinpannui sun muuta päällä. Tästä selvittiin, meinaan. Nyt se kiiltää puhtauttaan. Joten toi kaappi on sinänsä puhdas, mutta mä ajattelin, että pyyhitään vielä se ritilä. Wow. Siis wow. Mä melkein en edes voi uskoa tätä todeksi. Tää ei varmaan ikinä ollut näin siisti. Ja meillä on silleen ehkä maks puoli tuntia aikaa ennen kuin Santtu tulee kotiin, ja te olette ihan vinossa. Niin mä ajattelin, siivotaan jääkaappi, silleen kaikki vanhentunut pois ja sitten nopeat tasot näin. Ja sitten tuolta ylhäältä. Ja sit jos kerätään, niin sit nopea pikasiivous muualla kerta. Let's get going. Tässä on mitä tänne kuuluu. Voisi olla pahempi, koska täältä on vähän aikaa sitten tehty tää juttu. Unohtakaa se, mitä mä sanoin, että ei ole niin paljon vanhaa, koska siis nää kaikki on mennyt vanhaksi. Tää on niinku vähän järkyttävää. Mut joo, noi siis roskiin. Ja nyt jääkaappi näyttää tältä. Mutta meillä on tuolla vähän vishyä ja Mountain Dewta. Yksi kalja. Jos mä laitan noi niinku tähän hyllyyn samalla tavalla kuin nää, niin sit mä saan noi primit tuolta tonne. Siis kun nää on niinku kastikkeit, mitkä on mennyt vanhaks. Onko se oikea oppista kaataa nää vessanpönttöön? Koska roskikseen on nestemäistä ja sit lavuaariin nää on liian tönkköä. Niin jos tää nyt maailman suurin virhe, mä pilaan täällä maailman, niin kertokaa. Miksi se kuulosti kakalta? Mut okei, miksi tää ei ois ok? Tai niinku, että jos me oltais syöty tää, niin sitähän me kakattais sitä tänne pönttöön anyways. Tanjallö. Tuolta pomppas tota vettä mun käsiin. Oh my god, mun pitää pestä mun kädet niinku kainaloihin asti tän jälkeen. Noin. Tää on silleen hyvä, koska tää ei niinku, Santtu ei edes oo silleen wow, koska nää ei oo niin näkyviä juttuja, mitä mä teen. Mut siis niinku, nää on pahimmat jutut, mitä mä teen. Noi on tuolla. Mä en jaksa edes hakea tuolia. Tai sit mä kiipeen tähän. Onko se tyhjä? No ei ihan. Mut tääkin oikeastaan mahtuu tonne laatikkoon, kun mä en tykkää, kun täällä ylhäällä on tavaraa, koska se näyttää tyhmältä. Tää on silleen vähän ärsyttävä täällä. Niin tää tulee täältä pois. Koko ajan kun mä kuulen auton, mä ihan Santtu tulee. Koska nyt se voi tulla niinku minä hetkenä hyvänsä. Tää on hyvä nyt kun on tälleen ylhäällä, niin silleen imuroida muutkin jutut. Niinku tossakin on esim. Paskaa. Noin. Tässä on nyt valmis jääkaappi. Nyt kun täällä on kaappi siistiä, niin pikasiivotaan alakerta NYT nyt. Ei,
Santtu tuli jo pihaa. Mä ehkä pistän sen viemään noi roskapussit, niin sit mä saan minuutin lisäaikaa ja tulee viety roskat. Moiku! Haluatko sä viedä noi roskapussit? Okei, mut mä en ollut hidas, vaan Santtu tuli aikaisemmin kuin sen piti. Mun piti yllättää sut, että mä oon siivonnut, mut sä tulit liian aikasi. Minkä? Mut eikö se ookin vähän siistimpää? On, wow. Siis sä et edes voi uskoa, mitä kaikkea mä tein. Tosi ällöjä juttuja. Minkä? Okei, eka juttu. Kato tonne hyllyn ylös. Sieltä on lähtenyt jotain. Katsoppa tätä. Tuolta lähti niinku iso kauppakassillinen kaikkea vanhaks mennyttä, varsinkin täältä sivuista. Mahtavaa. Juu, ja ei siinä vielä kaikki. Tää on se, mitä sä pyysit. Oi, toi on niin hyvä. Jes, kiitos. Ja siis maailman ällöintä, kun tämähän lähtee irti. Niin. Se oli niin ällö. Oliko? Joo, se oli niinku ihan top ällöä. Ja se vaan niinku haisi ja oli ihan kauhea. Aha, no hyvä, että siivot. Joo, sen mä hinkkasin ihan puhtaaks. Ei siinä vielä kaikki. No. Oho. Wow, tää on paljon järkevämmän näköinen. Ja täältä lähti niinku tää ja toi alempi laatikko, niin kaksi semmoista isoa kauppakassillista, kaikkea vanhentunut. Niin paljon paremmalta. Joo, ja sitten. Oi, toi näyttää järjestykseltä. Täällä on järjestys. Wow, kiitos kyllä. Joo, ja kiitos, että katsotte videon. Ja muistakaa vaikka tilaa kanava. Kommentoikaa teidän lempiemoji. Joo, hei hei.